pari vuotta sitten enoni kuoli odottamatta. Rupesin miettimään, että nyt kun kuolee kaikki läheiset. Kuolema tuli nyt niin kuin lähelle ja kohtasi sen asian, että meillä on niin kuin kuolema edessä jokaisella. Mä luisuin semmoisen mustaan putkeen, jossa alkoi sitten nämä kehon erilaiset oireet. Tuli ahdistuskohtauksia, vapinaa, hengityksen ahdistusta, lisälyöntejä sydämessä. Ajatus katkeili, muisti ei juurikaan pelannut. Diakonian puolelle otin yhteyttä isäni vinkistä. Olin siinä vaiheessa aivan sekaisin. Saavuin kirkon tiloihin ja suoraan sanoen törmäsin tähän diakoniatyöntekijään. Rupesin säännöllisesti käymään tämän diakoniatyöntekijän tykönä sitten ja käytiin sitten läpi niitä minun mörköjä. Nämä keskustelut toi minulle niin kuin tietämystä ja ymmärrystä asioihin ja pystyin jopa hengittämään paremmin. Kuolema on osa elämää. En pelkää sitä enää. Mun mielestä kaunista on kaikki, millä on elämä. Ja mun mielestä ihmiset on silloin kauniita, kun pystyy näkemään heidän sisällään olevan kauneuden. Ja kun kuuntelee itseään tarkemmin, niin tietää sitten, mitä minun sielu ja keho tarvii. Mun maailma nyt näyttää huomattavasti valoisammalta ja mä oon tästä päässyt nousemaan. Olen kiitollinen siitä, mitä hänen kanssaan aikaa oli ja voin hänelle toivottaa hyvää matkaa.